No, terve. Ajattelimme Markon kanssa, että nyt käydään valmistelemaan vähän näitä mehiläisten ruokintahommia. Elikkä sitä talviruokintaa. Niin, itse asiassa meillähän on hilpetööriä tuolla puolperävaunussa käydään ne hakemassa ensiksi. Elikkä se sokerin sekoitus astia on siellä ja tietysti ruokinta-astioitakin voisi ottaa jo valmiiksi. Ja täällä on itse asiassa sokeritkin. Nekin pitäisi jotenkin ruohata. Sokeri ei ole vielä tarpeeksi, mutta sen verran sitä on, että päästään alakkuun. Hyvät on raput rakennettu. Joku on tehnyt. Joo. Ei tarvitse kiipeillä. Joo. Missäköhän se on nyt se? Se. Mikä? Kyllä täällä on sokeria. Sekoitusastia on kadonnut. Ei se kyllä täällä ole. Täällä on kyllä ruokinta-astiat on. Kyllähän nyt semmonen 200 litran tynnyri, niin sehän saattaa hävitä aika helposti. Se on muovitynnyri. Se on muovinen, se on keltainen hana. Ja muuten valkoinen. Niin, nyt käydään ratkomaan tätä mysteeriä. Jatketaan etsintää. Ei se siellä ainakaan. Se on hallissa, ei se muualla voi olla. Rupes löytymään. Mysteeri ratkesi. Tänne voi jättää tänne. Joo. Pää jätetään. Ai, noniin. Nyt se löytyi. Mihin sä oot menossa sen kanssa? Sinne? Joo. Joo, niin me ajattelisin, että tykkäät vaan tuosta hyötyliikunnasta. Tehtiinkin suunnitelmia vähän muutosta ja siirrettiin nyt tuo astia tänne pajaalle. Eli tää on nyt tässä. Oli semmonen ajatus, että tuolla kuumavesipesurilla niin tuotetaankin se kuuma vesi tähän ja tuo sokerit tänne ja sotketaan ne täällä, niin ei ole tuolla sitten tuon kellarikeittiön tiloissa viimeisessä tilaa suotta. Tämä tila käypi sitten oikein hyvin tähän ja ehkä se onnistuu tällä painepesurilla se veden tuottaminenkin sitten ihan kivaasti. Et semmonen. Nyt otetaan jontikka ja nostetaan sokeria vähän lähemmäs tänne. Mauri siellä rakentelee hyppyreitä, niin siellä on kovat menot ja meiningit. Pikkusen meen oikein ramasemman tälle iltoon kohdassa. Mites se Marko siellä temahtelulla? On se melkein sen pumppukärry sinne saanut jo ruohattu vahva mies. Missähän ne on nääkin tavarat ollu vielä silloin muutama vuosi sitten, kun ei tätä vaunua edes meillä ollut. Kyllä se on vaan jännä, että niitä jostain kertoo.
Täällä on itse asiassa aika paljon tarpeellista. Nouseeks tää tänne? Kun tempaa kiinni, niin nousoo. Käärillä se ympäri. Joo, se on melkein suotava. Taitaa mahtua. Pitääks ihan siinä? No, avataan tään. Joo, siitähän ne lähti näppärästi. Siinä on nyt semmonen tuossa joku noreilu pari sattaa kiloa. Olisiko 225? Alaa kumpia sitä. Kyllä sitä vaan tarviis vielä ihan runsaasti. En nyt kyllä tiedä riittääkö se 500 kiloa kautta. Pitäis sitä otto alakuu ainakin sen verran. Nää on siis jäänyt viime vuolta. Toivottavasti ei oo ihan hirveen kovettuneita. Ei tarvi käydä lekaan kanssa niitä mätkimään. Tänne siis. No ei ihan tähän etten, kun tässä pitäisi sankkoja täyttää, niin mieluummin vaikka sinne. Se on jees. Eli ne kannetaan tohon. Ei kun puukkoa näytti, puukkoa käytti. On nää vähän kovettunut, mutta ei nää niin vähän möykytellään niitä. Siis ihan mato päälle nää. Niin. Niitä suot piekse ihan huoletta sitten. Vahva mies. Uskon, niin laitetaanko ne yhteen pinoon vai? Kahteen laitetaan. Joo. Nää aika vahvoja säkkiä. Kyllä ne on tosta pehmeänä, kun vähän... Kai ne liukenet vähän päämättä. Et kökkäret sinne ne liukenet, kun pyörittää koneella. Noin. Siinä ne nyt on. Eli tuo on ihan semmoista perus tuota hienoa sokeri, tallossokeri. Ei sen kummempaa. Vähän isommassa säkissä. Ei ole semmoista repimistä kuin kilon pusseja. Tässä mulla näkyy viime vuolta, mä oon mitannutkin sitten, että sopiva liuasko tuohon tuota vettä ja sokeria sitten 135 kiloa. Kokeillaan tosiaan tuolla painepesurilla nyt sitten vettä tähän sua semmoista lämmintä, sopivan lämmintä vettä, niin liukenne on sokeri paremmin ja porakoneella sitten vispilällä pyöritettä. Tässä on hyvä sitten vaan sankkoja alle ja ei muuta kuin siitä ja tarhoille. Jees, mutta ne on nyt siinä valaamina vuottaa tuota. Pitää ensin tietysti kaikki loput hunajat ottaa mehiläspesiltä pois ennen kuin pystyy sen talviruokina aloittamaan. Muutenhan se sotkeutuu se sokeriliemi sinne hunajan sekkaan. Mutta tuon tosiaan laitettiin nyt valaamiksi, koska tullaan tapahtumaan ihan tässä lähiaikoina se ruokinnan aloittaminenkin. Me lähdetään Markon kanssa hakemaan vielä trukkilavoja vähän tänne, jos vaikka valmistellaan polttopuntakohommaakin tässä lähiaikoina. Ne on lavaat valaamiin.
No niin, uusi päivä käynti. Eilähän meillä jäi sokerilaitot vähän kesken. Valmisteltiin ne tilat vaan ja kanneltiin sokerit valmiiksi ja näin. Elikkä nyt voisi pikkusen aloittaa sitä lillin tekemistä tossa. Katsotaan, onnistuttaanko. Eli joo. Tähän nyt olisi sitten tarkoitus sitä käydä tekemään ja siinä on sokeria. Siinä on tuo kuumavespesuri. Mä ajattelin, että yritetään tuolla kuumavespesurilla tehdä nyt tuota kuumaa vettä tuohon. Se ei ole kovin hidasta. Tai siis se on varmaan aika hidasta. Mulla on me pistin pienimmälle tuon paineen. Ja kun sitä nyt ei voi ihan hirveän suurella paineella tuommoisen tynnyrin käydä ampumaan, kun se roiskuu ja loiskuu yli, niin varmaan jonkun minuutin ottaa, mutta eiköhän myös ne vettä suoha. Hanat on auki. Pistetään tuosta nyt vaikka joku 60 astetta, niin aluksihan sieltä tulee vähän viileämpää, niin eiköhän se sitten oo sopivaa se vesi. Tätähän me katsotaan, kun tän saisi täältä sopukkiään, että nää. Saisi tän pyssyn tänne. Jotenkin noin. Voipaan tuota vähän ylempänä sitten pitää, mutta tää nyt estäisi vähän sitä roiskumista sitten tämä. Viiritään se pielin laite. Jänniä juttuja. Kyllä se siitä täyttyy. Eli tarkoitus on nyt tuohon 90 litraa suohattua. En tiedä, minustahan tää toimii ihan hyvin. Koneekin kuumeni, niin ei nyt pakokasun katkuukaan työnnä ihan niin voimakkaasti. Mitä nuo ensimmäiset töhäytykset? Mikä tilanne? Reilu 60 litraa. Olisiko tässä nyt semmonen 10 minuuttia mennyt? Elikkä ihan sille kohtalaisen kivaasti tuo täyttyy. Ei tarvitse tuntikausia vuotella. Jees. Katsotaan vähän omppuja tässä välissä. Omenat jäi tänä vuonna ihan älyttömän pieniksi kyllä. Nää on, en mä tiedä mitä nää on lajikkeelta. Nää on hirmu makkeita nää punaiset. Onhan näitä paljon. Kenä nyt vielä ainakaan hyvin matosilta näytä. Täällähän näitä alkaa jo vähän pillaantumaan. Tää ei oo niin makkeita. On tää aika makkeista, kun tää on hirmu kypsä tää vihreä vaalea lajike. Mikä tää nyt on? Mie en tiedä yhtään. Nää on ollut meillä kyllä ihan mun lapsuudesta asti. Tietänäänkö äitikään? Mutta hyviä ovat. Aletaan lähestyä tavoitetta. Vähän pyöräytin tuolta kautta tuota letkua, että ei ihan suhkuta samaan kohtaan tuohon seinään sitten koko ajan. Taitaa olla aika lailla siinä. Naps. Lämmöt pois. Vedet on laskettu ja nyt olisi melkein seuraavaksi sitten semmonen homma, että seuraavaksi semmonen homma, että tää on jäähytettävä tää pesuri, kun sille on kuumennettu vettä, niin
Sitten siitä pitää laskea läpi kylmää vettä jonkun aikaa. Nyt kierretään painetta vähän isommalle, niin saadaan vettä virtaamaan. Noin. Lämmöt on pois, virta pieleen. Itse asiassa huomasin, että tämähän oli aika viileä, kun vähän ajan päästä jo kokeilin, niin tämä putki tai melkein kylmä, niin sitähän taisi lopputtu kiraassijoitusta vehkeestä loppupuolella, että se on työntänytkin jo kylmää vettä vähän aikaa. Mutta on meillä ihan voimakkaasti lämmintä vettä kuitenkin. Ei sinne hirveästi kylmää vettä ole tullut lisää. Mutta se on nyt, kone on jäähdytetty. Nythän se olisi melkein käyty vähän sokereita sitten jumppailemaan tuonne. Sitten tähän hommaanhan mulla on tämmönen iso lastinsekoitusrispilä, jossa on vähän jatkettu varsi, niin tätä ihan akkukonnella pyöritetään. Tää on siis vähän tehokkaampi tää Milwaukee akkukone. Tää oli se viime vuonna osti, joko tässä joku 160 newtonia sitä vientöjä, niin tää jaksaa kyllä ihan hyvin pyöritellä. Kyllä tää ihan lämmintä vettä on kuin höyryvää. Eipä tuossa paljon puukkoja tarvittu. Ensimmäinen 25. Itse asiassa me just ajattelin, viime vuonna se oli kyllä tämän päivän piellä ihan näin vaan, mutta niin ehkä nyt varuilta laitan siihen jotain kuitenkin alle vahvistukseksi. Oon täällä ihan jymäkkeä pölökkyä, ainakin jos mahtuu vaan. Kyllähän se mahtuu. Sinne vois lankun verran vielä mennä. Siinä on vähän tasaisempaa lankun pätkä. On siellä nyt. Laitetaan toinen säkki vielä. Sitten pyöräytellään. Niin kun mylly pyöri. Thank you.
kivettynyt säkki tässä. Aika kökkäreitä. Olisiko suoraan otto jo tuosta? Sinne ne liukenoo. Eli 15 kun jätetään tähän säkkiin, niin sitten olisi hyvä. Ehkä vähän vielä. Tässä ehkä vielä vähän. Roiskimiseksi. Mennään jo vähän liikaa, mutta ei se ole ehkä tässä määrässä ihan niin justiinsa. Kuhan on sinne päin. Noin. Tää tokee nyt kun mennään ihan sotkemiseksi tää homma. Voi. Siellä ne nyt ois, ei muuta kuin sekoitellaan ja ihan hyvää satsihan siitä kuitenkin tuli. Vettä oli sen verran, niin on se noussut veden pinta. Olokuussa siinä nyt. Saa vähän aikaa seisahtoa ja sit mie tuota käyn tuossa syömässä, niin mie tulen vielä sekoittelemaan, jos näyttää, että siinä mitä on, mutta tuo on kyllä tosi hyvin liukenut tää Nordic sukari tänne tämmöseen lämpimään vetteen. Silloin joku vuosi sitten, kun oli minulla sitä aitosokeria, mitä on kaupoissakin myynnissä, sitä ei mennyt saa kyllä sulamaan millään. Sitä sai vaivata ja veivata hirveästi. Mitä lie mätskyy ollut siinä. Mut joo, oikeastaan nyt sitten seuraava vaihe on, että nää on tässä valmiina ja viiä mehiläispesille. Me käyn vielä tosiaan viimeiset hunajat ottamassa sieltä pois ennen ruokinnan aloittamista ja sit aloitellaan ruokinnat ja kohta punkin torjunnat ja semmoset rituaalit. Eli tää on nyt sitten tosiaan tarkoitus siinä on sankkoja, niin tuosta vaan sankko alle ja hanalla laskee sankko täyteen ja siitä sitten viiä mehiläisille. Mutta siihen hommaan varmasti palaamme sitten ihan omalla videollaan. Semmoset oli tämän päivän kokkailut. Kiitoksia tuos videon katsomisesta. Pistäkehän peukku, jos tykkäsitte videosta ja niitä kysymyksiä ja ajatuksia sinne kommentteihin. Niin, ja kanavaakin saapi laittaa tilaukseen. Palataan seuraavalla videolla. Eiku morjes.